Kunnon keikkakesä on siis HIMin takana. Mitä on ollut parasta koko kesän aikana? Mä en tykkää kesästä, mä vihaan aurinkoa. On ollut liian kuuma kesän, mutta niinku, jos ajattelee bändin kannalta, niin mä vihaan shortseja ja tollasia. Kyllä mä muilla siellä ne, mutta en itselläni. Mulla on niin rumat koivet. Niin on joka tapauksessa se, että jengi on reagoinut niin hyvin. Ja uskomaton, että mennään ekaa kertaa Helsingin ulkopuolelle ja sit se on jengi on silleen niinku näin ja osaa sanat ulkoa. Se on tosi makea fiilis, että olet itse duunani jossain, samalla kuin Paul Stanleykin selitti omissa jutuissa. Että niinku, makeet, kun on himas ollut silleen kalsarit päällä vääntänyt akustisella jollain epävirallisella landolla jonkun biisin. Sit sen saa treenattua, sit sen saa nauhalle. Jokaiset näistä saa omaa tyydytystään, pääsee keikalle. Sitten duunat sen jollekin levylle, sit jengi kuulee sen. Jengi tulee keikalla olla sanoja messissä, se on ihan uskomaton fiilis siis silleen.